Tervehdys taas. Se on se penkkiurheilija täällä. Oikein tuli tähän kehtolavittahan vähän muistelemahan noita vanhoja kilpailuja. Oli sellaisia kilpailuja, että siinä ei tarvinnut juosta lujaa, ei heittää mitään eikä hyppiä. Eikä siinä tullut hiki, eikä kylmä. No on justiin sellainen, mikä tällaisen meikäläisen penkkiurheilijan vartalolle sopii. Tällaisen. Niin. Keskikehon rakentajalle. Niin, se oli siinä lehdessä sattui olemaan ilmoitus, että oli sellainen kilpailu. Jenkan sävellyksen ja sanoituksen Suomen mestaruuskilpailut. Mä ajattelin, just tuohan olisi niin kuin sopisi, kun mä oon aina jotakin sanoituksia tehnyt ja joku on niitä sävellellytkin. Ja niin mä otin näihin kollegoihin sitten yhteyttä tuonne Lapualle. Oikaraisen Antti ja Koivisto Heikki. Mitä jos läjäytettäisiin sellainen biisi sinne? Mulla olisi vähän niin kuin pohjiakin sellainen kuin pojathan on poikia, sellaiseen biisiin. No niin, Antti siihen sitten pyöräytti sävelet ja Heikki sitten sovitteli ja säesteli ja teki oikein levykki sitten siitä ja Antti lauloo. Kun Antti on sellainen musiikkimies, se laulaa ja soittaa haitaria, vihrivistä. Se on monipuolinen. Se on sellainen kansanmies, pelimanni oikein. Ja niin me tehtiin sitten sellainen ja lähetettiin sinne kilpailun konttuuriin sitten se sävelmä. Ja sieltä meni aikaa, niin sieltä tuli sitten sellainen kirje. Antti oikein soitti mulle, että onko saanut sellaista kirjettä, kun siinä pyydetään tulemaan sinne, mikä se nyt oli se paikka? Mä nyt täältä selvä, näetän sen paperin tää, tuolla. Oi, täällä, tämmöinen paperi tuli. No, kutsujenkan sävellyksen, sanoituksen, kilpailun. Tulosten julkaistamispalkintojenjakotilaisuuteen. Joo, pyydämme ilmoittamaan kuitenkin, voitteko tulla paikalle vai lähetättekö jonkun muun hakemaan palkinnon tai osoitteen, mihin palkinnon voi lähettää. Kun siellä kuulemma 5 parasta palkitaan ja kutsutaan paikalle. No me Antin kanssa sitten sitä funtsaattiin, että ei maari, kyllä mennään nyt molemmin, että mistä me tietää, kuinka iso palkinto, että jaksetaan se kantaa autoon. Ja niin me mennään, hurautettiin kuule sinne, mikä se paikka nyt oli, mun täytyy oikein luntata. Keski-Pohjanmaan nuorisoseuralle. Ylivieskaan, siellä kuulemma. Pidetään. Täällä tuli oikein ohjelmaakin, mitä kaikkia siellä sitten on siellä nuorisoseuralla. Niin me mentiin sinne ja löydettiin. Se oli vähän vaikeas paikka siellä mettän siimeksi, mutta kyllä meillä oli hyvät ohjeet sinne. Että ensin oikealle, sitten vasemmalle ja vielä kerran vasemmalle. Ootta perillä. No niin, me ajattelin pian. Siellä oli kansallispukuiset neitokaiset meitä ohjasi ja toivotti tervetulloksi ja ohjasi. Porstuas oli kahveet sitten laitettu sinne, että sai juoda kaffetta siinä. Oli siinä pakkopullaa ja sitten sitä imuhietaakin oli siinä sitten tarjolla, jos joku sitä halusi laittaa kaffeen sekaan. No, me sinne ryypiskeltiin pari kuppia ja sitten alkoikin se illan ohjelma siinä. Ja
Ensi tuli lippua tuotiin ja kaiken näköistä laulelmaa ja semmoista siinä oli. Ja sitten tuli vuoro, että nyt julkistetaan ne palkinnot. On se hetki. Ja kaikki hiljaa. Esko Holappa meni kuuluttamaan 5., 4., 3. Ei kuulunut vielä meidän nimiä. Toinen. No sitten kuului, että nyt pojathan on poikia, on tullut toiseksi tässä kilpailussa. Ja niin ne esitti sen siellä orkesterin kanssa sitten Esko lauloi ja esittivät sen sen jenkan. Ja sitten oli esitetty, taputettiin, taputapu. Ja niin sitten piti ensimmäinen palkinto. Yllättäen kilpailu muuttuukin vain sävellyksen Suomen mestaruuskilpailuksi. Koska voittajalla ei ollut kuin sävel, ei ollut sanotuksia ollenkaan. Se meitä vähän kummastutti. Me lähtiin Antin kanssa niin että mitä me tehdään. No kuunnellaan nyt se, mitä siellä on. Sellainen luritus se oli. Ei se sen kummempi ollut, kun ei siellä ollut sanoja. Mä ymmärtän, mistä se kertoo edes. No, meinattiin Antin kanssa, tehdäänkö protesti. No ei, me mentiin hakemaan palkinnot, pokattiin. Ei ne niin suuria palkintoja ollut. Se pokaali oli ja sitten ruusut saatiin siinä sitten. Niin se sai se ensimmäinenkin, se vähän isomman pokaali kuin me. Mutta se sai yksi, meitä oli kaksi, meidän pitää Antikas jakaa se pokaali. Me sovittiin sitten, että aina vuoro vuosittain vaihdetaan, saa toinen ja toinen pitää sen pokaalin. No, ei se ottu, kyllä se on Antin kaapis ollut siitä lähtien. Mulla on tuo palkintokaappi, kun mä kerään sinne vaan niitä ykköspalkintoja, että en mä tiedä, mahtuisiko se edes sinne niiden sekaan. Sitten siinä, kun otettiin valokuvia, mullakin on jossakin täällä kuvaa siitä. Nyt kun mä löydän ne kuvat. Tää on vähän tällaista, se on mun nämä konttuuri vähän sekaisinsa. Täällä näin. Tässä on keskellä se kilpailun voittaja. Me ollaan Antikas tuo sitten ympärillä. Se on vähän pienempi kuin me. Sen takia pantiin se siihen väliin. Sitten se rupesi siinä vähän haastelemaan meille, että pitää meidän vähän jutella tässä. Mä otin, joo, jutellaan. Mutta me kannetaan nämä palkinnot nyt ensi autoon. Jutellaan sitten. No, mentiin pihalle ja otettiin kuva siinä porraspäässä vielä tällainen. Oh. Hieno kuva. Mutta emme sinne menty sen kaverin kanssa enää. Päätiin äkkiä autoon ne palkinnot ja häippästiin sieltä. Mentiin lujaa sieltä, kun lähdettiin kotia. Mutta mitä sen levynkäs sitten tapahtui sen kappaleen kanssa? No, sehän on tässä levy. Niin, siellä se on oikein virallinen levy. Näin. Teostolle kaikki tiedätte tämän. Tee siellä. Siellä on nimet ja kaikki. Minä ja Antti ja Heikki. Ja tätähän voi kuunnella, jos haluaa, niin mun YouTube-kanavalta, Herkko 11. Pojathan on poikia, sillä nimellä löytyy. Ja löytyy se paikallisesta Radio Vaasastakin. Sinne se on viety. Tällaista, mutta mitä siellä voittajalle on tapahtunut? Ei ole tietoa. Kai se siellä on jossakin. Hiljaa itsekseen soittelee sitä Suomen mestarin. Mutta me oltahan melkein Suomen mestarit. Vähän niin kuin Juha Mietokin silloin, se hävisi sen sadasosa sille Vasperille. Se oli melkein olympiavoittaja.
me oltiin melkein Suomen mestareita tuo Antin kanssa. Se oli semmoinen kilpailu. Ei muuta kuin palataan taas astialle, jos tulee uutta kerrottavaa.